Jani Syvänen tuolta Pohjanmaalta, metallurgia ja aseseppä. Hän on väsännyt mulle 2 tällaista prototyyppiä. Ja Janilla on ollut kuulemma jo ideana jonkun aikaa, että hän haluaisi alkaa tehdä slide-putkia vähän isommassa mittakaavassa. Ja mikä ettei. Kyse siitä, että testaillaan näitä eri putkia, että onko näissä mahdollisesti jotain soundieroa. Tässä on 2 eri materiaalia. Toinen on kovaa ja toinen on vähän helvetin kovaa. Nämä on kovempia matskuja kuin tuo jenkkiläinen auto, teräs. Ja lähdetään ihan summan mutikasta tällä sinertävällä liikenteeseen. Vaikea sanoa niin ainakaan mitään soundillista eroa varsinaisesti per se näillä putkilla, että ehkä enemmän kyse on niin fiilis- ja tuntuma-asioista, niin ainakin näissä on hyvä näissä Jani tekemisputkissa se, että tämä sisäpinta on jätetty tällä vähän karheeksi, vähän huokoiseksi, että se niin imee luonnollista perspiraatiota, mitä sormista erittyy, ettei se tuu sellainen nihkeä ja ahdistava hikinen fiilis tuon putken sisällä. Ja grippi pysyy hyvänä. Otetaan testi putki numero 2 näistä Janin väsäämistä. Tää on tämmönen ihana kullanvärinen pötkylä. Tää ainakin näyttää ihan saatana hyvältä ja kalliilta. Ja sitten vähän sellainen fiilis, että tässä on vähän paksummat seinämät ja saattaa olla ehkä jopa vähän enemmän painoa kuin tuossa sinisessä matskussa ja jotenkin se yhdistelmä tuntuu toimimaan. Jos näistä 2 pitää valita, mä ottaisin tämän kullanvärisen Goldfinger liuuttelemisiin.